Ja tervetuloa katsomaan, kun mä pelaan jotain jännää peliä, jonka nimi on Impossible, joka lakkaa ihan sikana. Joten, tai siis mankani. Sitten tästä näin. Mikä tää on? Okei. Sitten... Ai, okei. Otan sun omenat. Hää. Hei, kuinka sinä voisit? Sinä tulit kultaisen porkkanan vuoksi. Sinä et voi saada sitä, se on minun. Minä ostin sen, minä ostin sen internetistä. Ja kyllä, tämän maskinkin, eikö olekin siisti? Sinä voit tuntea minun vihani. Kaikki minun vihani tulee tippumaan päällesi. Okei. Tehnyt koodin minulle, jotta minä voin rikkoa tämän pelin en tiedä. Siis se on siis pilannut tämän pelin. Nyt se puhuu sormistansa. Minun täytyy pelata jokainen taso. Ja se on muotoillut niitä kaikkia sen sormella. Sitten kun mä oon tehnyt ne kaikki, niin mä voin ehkä saada sen porkkanan, mitä mä etsin, koska mä oon pupu. Okei. Aloitetaan. Seuraava taso. Okei, eli... Okei. Eli tää on siis sen ensimmäinen tekonen. Mitä? Joo. Okei. Normal. Jee. Eka taso on siinä. Toinen. Ja nyt mä oon hyvin pieni. Eli... Jää. Okei. Vähän ei. Eli tyyliin lennän nyt tällä hetkellä ampiaisella, joten... Oi, ei. Mitä nyt? Aha. Eli... Uah. Okei.